jaksa ymmärtää, miksi kaikkien pitäisi asua Ruuhka-Suomessa. Voihan sitä tehdä itselleenkin jo työllistetty koko ajan ja ihan itsestäänkin mitä tekee. Kun sä tuut perillinen, sä oot ihan maaseudun rauhassa. Västerbygård on pian ollut 400 vuotta meidän suvussa ja täällä on kalasteltu ja viljelty maata ja nyt on sitten nämä uudet jutut, ravintola ja kokoushotellipalvelut, ne mitä on ehkä ne tärkeimmät. Helsingin läheisyys on meille tosi tärkeää, että pääkaupunkiseudun yritykset ja myös yksityiset ihmiset niin pääsevät nopeasti maaseudun rauhaan ja saavat kuitenkin täällä sitä palvelua, mitä ne odottaa. Mä luulen, että kun asiakas tulee tällaiseen paikkaan, jossa on aika rauhallista ja miljöö on semmoinen, mikä se on, hektisyys täytyy jäädä pois ja se täytyy siinä palvelussa niin kuin muistaa koko ajan. Minulle vieraanvaraisuus on se, että asiakas kokee, että hänelle on annettu tarpeeksi aikaa. Julkinen tuki ei ole ratkaiseva tekijä, mutta tärkeä osa rahoitusta ja tuntuu ehkä turvallisemmalta, kun tietää, että tätä tukea on olemassa. Paras palaute, mitä asiakkaalta voi saada, on se, että hän tulee uudestaan ja että hän on kertonut naapureilleen ja sukulaisilleen ja liikekumppaneilleen, että sieltä löytyy loistava paikka. Siihen täytyy pyrkiä, että kaikki on tyytyväisiä, kun ne lähtee täältä. Olen viettänyt lapsuuteni Joutsenossa. Kun koko ikänsä viettänyt täällä, niin ei kai sitä nyt osaa lähteä muuallekaan, kun töitäkin on täällä tarjota. Yrittäjyyteen vaikutti myös se asia, että Etelä-Karjalassa ei tämän tyyppisiä yrityksiäkään ollut tarjolla, joten rupesin tarjoamaan paikallisille palveluita ja se helpotti siinä, että on suhteita edellisestä työelämästä niin yksityisille ihmisille kuin yrityksillekin. Myös kaupungin palvelut olivat tutut, johon pystyi sitten lähteä tarjoamaan turvatekniikan palveluita. Huolto- ja asennustoimintaa tehdään koko Suomen alueella, mutta pääpaino on tietenkin Etelä-Karjalassa, mutta myös tehdään Helsinkiä, Jyväskylää, jossa on isoja ketjuja liikkeitä ja paljon myös omakotitaloja. Kyllä kannattaa yrittämiseen hakea tukea. Epävarmuus yrittämisestä pienenee. Eli se tuo varmuutta siihen, että juttu onnistuu. Tuki vaikuttaa työllistämiseen tosi paljon. Voin ottaa kaverin töihin ja se helpottaa asioiden sujuvuutta. Tulevaisuus näyttää hyvältä ja luottavaisin mielin lähdetään tähänkin vuoteen ja työtilanne näyttää nyt hyvältä. Tulevaisuuden näkymät on myös se, että on ehkä tulevaisuudessa mahdollisuus työllistää lisää paikkakuntalaisia ja ottaa uusia työntekijöitä töihin. Toivon mukaan päästään semmoiseen 5-10 hengen yritykseen. Kangasniemi on enemmän intohimon asia ehdottomasti, kun voisi kuvitella äkkiä, että tuommoista graafista suunnittelua, että sitä olisi helpompi tehdä kaupungissa ja löytää asiakkuudet sieltä ja muuta. Et kyllä se oli enemmän niinku sellainen, että tämä paikka oli vaan niinku tärkeä. Mä olen parempi ihminen, kun mä asun maaseudulla.
mä en jaksa ymmärtää, miksi kaikkien pitäisi asua Ruuhka-Suomessa. Se on mulle aika hirveän tärkeää se, että mä voin määritellä itse sen, mitä mä teen ja kelle mä teen. Se on varmaan ollut se yksi pääsyy siihen, että minkä takia niin kuin on halunnut tehdä niin kuin omia hommia. Kaikki semmoinen, mikä ei käytännössä vaadi muuta kuin se, että sulla on niin kuin kunnolliset niin kuin nettiyhteydet, niin montaa semmoista suunnitteluduunia voi tehdä maaseudulla. Siis neuvontapalvelut on mun mielestä ollut ihan niin kuin hyviä. Et kyllä täällä niin kuin elinkeinoasiamies on ollut kyllä aika lailla niin kuin aktiivisesti mukana. Et se on ihan, mä oon varmaan puoli vuotta ennen kuin mä muutin tänne, niin laittanut sille mailia ja kyselyä. Mä oon saanut sieltä hyvin niin kuin järjellisiä vastauksia. Että se ei ollut mikään silleen, että vaikka Kangasniemi hakeekin niin kuin yrittäjiä, niin se ei ollut mikään semmoinen, että jee, kaikki onnistuu täällä, vaan se on ollut ihan realistinen. Kyllä täytyy silleen sanoa, että hirveän niin kuin jotenkin avusylin mut on otettu vastaan. Mulla on oikeasti silleen semmoinen olo, että kyllä ihmiset on niin kuin kauhean paljon avoimempia ja auttaa ja juttelee ja on niin kuin ihan erilainen miljöö täällä kuin kaupungissa. Yrittäminen maaseudulla luo suomalaista hyvinvointia. Elinvoimainen maaseutu on tärkeä kansallinen menestystekijä. Maa- ja metsätalousministeriö tukee pitkäjänteisesti maaseudun yrittäjyyttä. Nyt on hyvä hetki harkita asettumista yrittäjäksi maalle.